Hei kaikki, tekninen kauppa, laajuutta, vastuullisuutta ja siinä on se logo ja tästä lähdetään. Mitä kaikkea on tekninen kauppa? No se on tuonut meille kaiken tämän hyvässä. Täällä on kaikkea pientä, täällä on kaikkea suurempaa ja tästä on lähtenyt kaikki meidän tietotaito viimeisen 20 vuoden aikana. Näyttöjä, PC:itä. Teknisiä laitteita jo 70- ja 60-luvulta ja mitäs muuta, kirjoja asiasta, sähköasennustekniikan perusteista, mappeja, raportteja, lisää laitteita, vielä lisää. Tätä kaikkea on tekninen kauppa tuonut meille ja näissä tiloissa sitä on opittu lisää. Kiitoksia.